Moikkelis moi, se on Kuuniks täällä. Tänään tuleekin vuosi siitä, kun mä perustin tämän kanavan. Tilaajia on vuoden aikana tullut 456 kappaletta, joka onkin kiitettävä määrä. Kiitokset tilaajille. Sitten vähän terveyteen liittyvä tieto, eli verenpaine on ollut lievästi koholla kotimittauksessakin, jonka takia aloitankin tämän projektin. Nyt lauantaina päivällä mittasin Fifitillä painoa, joka oli 101 kiloa. Tavoitteena mulla on 24 kilon pudotus, jolloin paino olisi sen 77 kiloa. Silloin me päästään tuohon suurin piirtein normaalin painon määritelmään. Tää me hoidetaan karppaamalla. Se on todettu toimivaksi tavaksi. Sitten vähän tietoa. Tässä on tosiaan verestä otettu kaikki mahdolliset arvot ja verrataan näitä sitten tämän projektin loppupuolella, että onko pysynyt samasta tai tullut muutoksia.